No niin. Mm. Tullaan vitoseen. Se on kausilippulasille varattu vaunu. Täällä on hyvin tilaa. Tässä tyytyväisiä hymyileviä kausilippulaisia, kunnes heidänkin palveluitaan parannetaan. Voi, täällä kelpaa matkustaa. No niin, juna lähti 40 minuuttia myöhässä, mutta kyllä se tästä vielä lisääkin saadaan myöhään. Tämä on siis aamu 7.02 Pendolino 40 Tampereelta Helsinkiin, eli työmatkalaisten kaikista suosituin juna. Ja tässä oli niin, että kun yritti alkuviikosta jo tiistaina ostaa lippua, niin tää oli siis täynnä tämä juna. Tähän ei saanut lippuja. Tilaa on kuitenkin vähintään kohtalaisesti. En tiedä kuinka moni on sitten ravintolavaunussa, mutta ei näe nyt ihan kaikki ehkä nämä tyhjät paikat ravintolavaunnussakaan istujien olleet. Ja nythän siis kaikki ne, jotka ovat ravintolavaunussa, niin heiltähän on siis tyhjä paikka nyt lähtökohtaisesti tuolla matkustamossa. Mutta ehkä kun otetaan tosiaan huomioon, että tähän junaan ei saanut enää esimerkiksi tiistaina, kun minä ostin torstai-aamun junaan lippua, niin sitä ei saanut muuta kuin soittamalla puhelinpalveluun, niin puhelinpalvelusta lemmikkipaikan, niin onhan tää nyt vähän naurettava. Kurkataan nyt vielä ykkösenkin, että mikä siellä on tilanne. Todennäköisesti se on täynnä, koska sinne sitten vielä myydään lippuja, että vaikka toi naapuri on olevinaan täynnä. Täynnä oli kabinetti. Että näin tänä aamuna.